No niin, ja siellä videokin meni tonne Facebookiin. Nyt me ollaan tämmöisessä vaiheessa. Meillä on uusi paikallaan ja virtaliittimet kiinni ja semmoista. Nyt kokeillaan ensikäynnistys. Toi virta lähdekään ei ole vasta kuin 2 ruuvilla kiinni, että jos tästä kämpästä lähteekin valot, eikä kone päälle. Oho. Katsotaan. Pyörähtää. No vittu! Ja piippas. Jes! Jumalauta. Jonnekone ES. Jumalauta. Paljonko siellä olisi? Ai niin kuin ei tässä ole näppiskän kiinni. En mä huomannut katsoa paljon. No niin. Se pelasi. Niin kuin pitääkin. Ai vittu mä oon tyytyväinen. Mä oon saanut aikaiseksi jotain vähän isompaa. Oho. Semmoista. Jatkamme. Tästä ei enää päde. Siellä on uudet sisukalut. Se on moro. Vittu mua sitten vituttaa, kun tää saatana puhelin värisee koko ajan ja juopot soittelee perkele. Mulla on hommia tässä. Joko näppis pelaa, jumalauta. Ja sitten toi on vielä laittamatta toi näytönohjaaja. Joo, 5. päivä ja kellokin on ajassa. Ja täältä löytyy kapasiteetti 1000 gigaa, niin kuin mä lupasinkin, että perkele. Jaa. Eipäs meillä ole täällä romppuasema. Onks tänne mitään muuta laitettu? PC:n terveys. Toisaalla. No en mä tiedä. Täällä on vähän terveemmät lämmöt. 29. Ja smartphone voisi olla Enaple. Niin silloin se säätelee itse sitä lämpötilan mukaan ja ei tällä kai mitään pitäisi olla tällä levyllä. En ole varma. En ole varma. Hiljeni huomattavasti toi kone, kun pisti smartit päälle. Inteli siellä on sisällä. Joo, ei siellä ole mitään. Ja toi täytyy vaihtaa, että se on tosiaan 100 levy. Noniin, jatketaan. Kyllä se kohta kaluksi muuttuu. Sammara. Jännittäkää. Tuleeko jännet paikat nyt sitten? Eurosopperin mainos tulee ihan normaalisti. Romppu pelaa. Vittu muuten nääkin pelaa nää. Siellä näkyy virtavaloja. Nekin mä sain oikein. Pannaan siihen nyt vista sitten. Käs vitun superpiossi. PCI Express. Joo, anna mennä. Mikäs se nyt oli sitten se puuttijärjestys? Oliko se tuolla? Joo, eka romppu se kiintolevy ja sitten 3. vaikka uspi. Joo, mutta se saa tuolta kumminkin paikallensa. Nyt jännätään. Tuleeko vista kuviin? Se on vaan tämmönen koeajo. Kyllähän tää nyt parempaakin pystyisi. Tietysti, mutta ei vitus satu. Miksei se tunnista romppua? Kyllä siellä on kaapelit kiinni jo. Tää vaatiikin syvällisempää pohtintaa. Ei kun joo, mä tiedän missä on vika. Mä tiedän missä on vika. Vika. Se on vitut tossa. Kompinen pata ja savva. Joo. Se oli ilmeisesti tossa se vika. Katsotaas nyt. Tai olinko mä pimentänyt sieltä vahingossa liikaa portteja? Tuossa kun painelin. Niin
sammuttanut tuon toisen liitän. Boot from CD. Näinhän se käy. Nappia painamalla Windows lataa tiedostoja. Siinä. Nyt käännän tupakin ja olen hyvin tyytyväinen. Ensimmäinen kone, minkä mä oon käytännössä kasannut alusta loppuun. Se on moro.